Moi. Elikkä siis mullehan on tulossa se määräkoiran pentu. Niin kuin sanoin tuossa osa ykkösessä. Ja tässä jaksossa mä haluan käsitellä vähän sitä, että minkä sortin kuluja tulee, kun hommaa koiran pennun. Mä oon listannut sen, että pennun hinta. Ja se ei ole ainoa kulu tietenkään, mutta et pentu on aina iso ostopäätös ja sitä ei tule koskaan niin kuin harkitsematta tehdä, koska pentu on kuitenkin kallis. Siihen lisäksi sitten tietysti pennun rokotukset vuosittain. Ja pentuhan rokotetaan 2-3 kertaa ensin. Mutta sitten se on vuosittain tai 3 vuoden välein osa rokotuksista. Ja tietysti madotus on tärkeä kans. Sitten tärkeitä on lelut ja kaikki muut virikkeet, että on sitten kaikkea sellaista pureskeltavaa. Ipa tykkää paljon näistä Magic Bonesseista, joten mä ajattelin kokeilla, että jos sitten Lyylikin niistä tykkäisi. Ja lisäksi sitten näiden kaikkien muiden tarvikkeiden lisäksi tietysti täytyy muistaa se, että koira syö. Ja täytyy tietysti miettiä, että minkä sortin ruokaa sille annetaan, onko se kuinka aktiivinen koira ja että on kaikki proteiinit kunnossa ja saa tarpeeksi kalsiumia jne. Mä syötän Ipalle Royal Caninin eksikenttiä tällä hetkellä. Ja en ole vielä päättänyt, että jatkanko Royalilla vai vaihdanko vähän halvempaan, koska tää on aika kuitenkin niin kuin silleen kallis. Mutta tässä on kuitenkin nämä kaikki ravintoaineet tosi hyvät. Ja sitten, no totta kai ei se nyt lattialta voi syödä. Ruokakuppi. Tämä on itse asiassa mun äitin määräkoiran entinen ruokakuppi, joten sen pitäisi olla aika lailla sovelias tähän näin. Ja koska koirasta tulee kaupunkilainen, tosi tärkeitä on koiran kakkapussit, ettei tuu sitten vaan kakittua ihan mihin sattuun, että naapurin mummot ei sitten valittele, kun määräkoiralla on kuitenkin aika isohko se jätepökäle, mikä sieltä tulee. Ja sitten tietenkin pennuthan aluksi pissaa sisälle ja kakkaa sisälle ja et ole aina yöllä hereillä esimerkiksi päästämässä koiran pentua ulos, niin kannattaa varmistaa, että löytyy ekstra iso tolupurkki tai pullo. Ja kannattaa tehdä jo valmiiksi semmoista siivoussekoitetta, että lantraat sen tolun vedellä semmoiseen suihkepulloon. Ja sitten kannattaa myös hommata paljon Helsingin Sanomia tai Kalevaa ehkä tässä vaiheessa parempi, koska Kaleva on semmonen isohko lehti. Onko Kaleva nykyään tabloidi? Tällä tuottaja just korvaan sanoi, että Kaleva onkin tabloidi. No, aivan sama, kunhan halvalla löytyy ja sukulaisilta löytyy. Mummu lukee paljon Ilta-Sanomaa ja kaikkea, niin eiköhän ne kuitenkin onnistu silleensä. Joo, ja tässä on muuten vähän sitten niinku maailman koirista. Joo. Sitten tuossa eläinlääkärikulusta tulikin noin rokotukset ja noin, mutta täytyy ottaa huomioon, että yksikään niinku näistä jalostetuista koirista tai koiraroduista, eikä kyllä niinku jalostamattomistakaan, siis sekarotuisistakaan, ei oo terveitä välttämättä.
Ja täytyy olla valmis siihen, että saattaa tulla yllättäviäkin eläinlääkärikuluja. Esimerkiksi mun ensimmäinen koira Ipa joutuu kitallakin leikkaukseen. Ja tota... Siltä piti siis lyhentää tuota pehmyt kitalakea, koska se meni kurkunpään kanssa ihan täysin umpeen. Ja siitä sitten seurasi rohinaa ja tukehtumisen tunnetta koiralle. Ja ei ollut todellakaan mikään ihan hirmu halpa leikkaus. Mutta olen tyytyväinen, että rahat löytyi siihen ja sain sen sitten tehtyä. Koska Ipa on kuitenkin niinku lapsi ja täytyy varautua sitten siihen, että Lylillä voi olla esimerkiksi selkävaivoja, polvi- tai lonkkavaivoja. No silmävaivoja ei pitäisi olla. Ainakaan vanhemmilla ei ole, kun ne on kuvattu. Mut selkä on ehkä mäykyillä se kaikista pahin. Mutta niihin kuitenkin pitää sit valmistautua, että niitäkin on tulossa. Ja tosiaan sit ruuasta vielä se, että se ei voi olla kovin pieninappulaista, koska mäyräkoiralla on iso suu ja paljon puruvoimaa. Ja sen takia pitää olla lelujakin tosi paljon. Mut tässä taitaa olla niinku suurin osa sitten siitä. Mä ajattelin tietysti sitäkin, että kun mä Ipalle syötän tällä hetkellä raakaa lihaa, niin totta kai sitten tämä mäyräkoirakin saa sitä. Ja tota, siihen lisäksi viljatonta nappularuokaa, jossa pitää olla tietysti just ne aiemmin mainitut proteiinit kohdalla. Ja mitäs mä en ole vielä sanonutkaan. Ai niin, panta. Tää on Ipan panta. Mä ajattelin kokeilla, jos pentuna mahtuu edes vähän aikaa Lylille tämmönen söpöpanta. Ja sit mä mietin sitä, että otanko mä sit semmosen puolikuristavan pannan sit niinku lenkkeilypannaksi, että se on helppo niinku sujauttaa päähän. Siinä. Ja se voi olla koko ajan hihnassa kiinni. Tai sit mä opetan sen siihen, että silloin koko ajan just joku tämmönen panta. Mä en ole vielä sitä päättänyt. Mut sitten... No sitten on tietysti mahdolliset vahingonkulukorvaukset, jos se tuhoaa vuokrakämppää. Että nekin on niihin yllättäviin menoihin laskettavissa. Tai jos sattuu syömään naapurin lapsen. Tai jonkun kengät. Mut näistä enemmän sit niinku tota tossa niinku seuraavassa jaksossa, jossa mä käsittelen mahdollisia ongelmia, joita luultavasti tulee vastaan sitten. Mut suurimmat menokustannukset on kuitenkin ruoka ja eläinlääkärikustannukset. Kaiken muun saa kuitenkin silleen suhkot halvalla. Joo. Assistentti. Heippa.